Moi, olen Tommi Ruusevan liikennevirastosta ja toimin Seinäjoki Oulurata-hankkeen projektipäällikkönä. Tervetuloa piipahtamaan Seinäjoen projektitoimistolle. Ratahankkeen toinen projektitoimisto sijaitsee Kokkolassa. Tänä vuonna ratahankkeen työt keskittyvät kaksoisraideosuuksille Ruha-Lapua ja Kokkola-Ylivieska sekä perusparannusosuudelle Liminka-Oulu. Lisäksi poistamme tasoristeyksiä ja uusimme jokisiltoja. Myös Ahonpään uuden liikennepaikan rakentaminen on käynnissä. Tämän vuoden töiden kustannusarvio on noin 150 miljoonaa euroa, ja tämä vuosi onkin yksi hankkeen kiivaimmista rakennusvuosista. Työt ovat käynnissä myös Lapuan ja Kannuksen ratapihoilla ja asema-alueilla. Asema-alueet kunnostetaan täysin ja molempiin rakennetaan korkea reunalaituri, jolla mahdollistetaan esteetön käyttö kaikille matkustajille. Asema-alueella uusitaan myös valaistukset ja kuulutusjärjestelmät nykystandardien vaatimalle tasolle. Ratapihojen työt valmistuvat ensi vuoden loppuun mennessä. Lisäksi töitä tehdään Kempeleen ratapihalla, jossa perusparannustöiden yhteydessä rakennetaan uusi asema-alue. Henkilöliikenteen olisi tarkoitus käynnistyä kesällä 2016. Kempeleeseenkin rakennetaan korkea reunalaituri ja koko asema-alueesta tehdään esteetön matkustajaliikenteen käyttöön. Alueelle rakennetaan myös pysäköintitilaa noin 100 henkilöautolla.